Tankki! Sniperi kaikki! Apua. Tuolla on helikopteri. Tahan se alas. Kyllä asistaa kyllä. Ja on tankki sun vieressä. Tankki tuo mulla. Hehehehe. Mitä vittua se spreijas mut MK11 kunnon homo? Vittu. Hei, pommitetaan A. Kuinka monta näitä sennelosia on? 500. Kato tuota! Laittiko tuo omaakin? Joo, tässä on varmaan 20 C4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ainakin 13. Mä haluun nähdä kun siihen tulee vihu, ei vittu. Me kämppimään johonkin. Minä siihen vielä... Tuota jos on jo hyvä päivä tänään. Alakbar! Mä saan siihen lisää. Niin minäkin saan jostakin syystä lisäsi. Siellä on vihollinen stikin. Ei! Mä veikkasin, että se ei oo. Meneekö se tuohon alle? Ei, se jäi kumppimaan sinne. Räjäytä A! Ei, älä räjäytä. Ei se oo vielä siinä, älä, ei vielä. On pakko viiä. Nyt siinä on lähellä. Nyt siinä on lähellä. Räjäytäks sä? Räjäytä! Koko vitun seinä meni palasiksi, ei vittu. Hei, mulla on hyvä paikka. Hei, mun C4 räjäytä. Siinä on vihollinen. Siinä on vihollinen. Onko se tuolla katolla? Sit tipuit reiästä alas. Minäkö? Ettekö käy näin? Kun tiput reiästä alas. Kun tiput reiästä. Tai kun hukut reikään. Kun talo syö sinut. Mihin tää talo